Mercedes on investoinut 5 vuoden aikana yhteensä 160 miljoonaa euroa Sindelfingenin testikeskukseen. Isoin osa investoinneista on mennyt uuteen ajosimulaattoriin, joka on hyvin samantapainen kuin mitä F1-tallit käyttävät. Ajokokemus simulaattorissa on yllättävän todellinen. Kuljettaja istuu oikeassa autossa, jota ympäröi joka puolelta muuttuva maisema. Rattia kääntämällä simulaattori liikkuu 6 hydraulisesti ohjattavan tukijalan varassa. Samaan aikaan simulaattoria ajetaan 12 metriä pitkillä kiskoilla. Tuloksena ovat todentuntuiset liikevoimat auton sisällä. Parhaimmillaan tämäkin simulaattori on testattaessa kuljettajan reaktioita uusiin järjestelmiin, vaikkapa muuttuneeseen ohjaukseen. Simulaattoreilla ei ole tarkoitus korvata oikeita ajokokeita, mutta niiden määrää voidaan vähentää. Simulaattorilla voidaan esimerkiksi testata uusien osien ja järjestelmien vaikutusta nopeasti. Tämä lyhentää uuden automallin kehitykseen tarvittavaa kokonaisaikaa. Tehokkaat tietokoneet suorittavat valtavan määrän laskutoimituksia, millä määritellään auton käyttäytyminen virtuaalimaailmassa hyvin todentuntuisesti. Yhtä asiaa simulaattorissa ei onneksi pyritä mallentamaan realistisesti, nimittäin onnettomuuksia.